Kirkkosalmi on pienveneiden valtasuoni ja väylä, joka on antanut Paraisten Malmille sen omaleimaisen luonteen ja viehätysvoiman ammoisista ajoista asti. Myös yrityksiä Suntin avaamiseksi isommille veneille on tehty. Ensimmäinen yritys Suntin ruoppaamiseksi ja nostosillan rakentamiseksi tehtiin 1900-luvun alussa. Aloite tyrmättiin. 30 vuotta myöhemmin käytiin uusi kamppailu. Tuloksen voimme nähdä tänä päivänä. Suntti ruopattiin ja sen reunat varustettiin uusilla rakenteilla. Kulkukelpoisen väylän valtaisa merkitys paikkakunnan elinkeinoelämälle ja vetovoimatekijänä asukkaille ja matkailijoille oivallettiin. Uudet panostukset ovat jälleen ajankohtaisia. Suntti on täysin mahdollista avata nykypäivän ja tulevaisuuden veneille, ajoneuvoille ja matkailijoille mukauttamalla matalat sillat vastaamaan nykyvaatimuksia. Väylää syvennetään, reunarakenteet uusitaan ja niitä pidennetään. Rannoille syntyy enemmän asutusta, aktiviteetteja ja kaupankäyntiä, jotka houkuttelevat veneilijöitä ja muita kävijöitä. Näin Suntista voi jälleen tulla Malmin tärkein valtasuoni ja tulonlähde. Me tiedämme, että veneilijä palaa aina takaisin.